Tässä tämä nyt sitten on. Tämä, josta mä tuolla hautausmaan videolla puhuin, eli mihin mä saan laitettua sitten kameran tuohon alas. Siinä on tämmöinen, se liikkuu tuossa niinku edestakaisin ja sitten mä saan tuohon päälle valon tai sitten tota noin, niin vaikka toisen tota puhelimen tai kameran laitettua siihen. Mutta tota, tämä tuli rikkinäisenä, eli tämä on rikki. Katkennut tästä näin tuolla matkalla Kiinasta tänne koto Suomeen, mutta nyt olisi sitten projektina liimata tämän. Mä en periaatteessa tarvitse tätä, että mä mietin, että mä otan tämän toisenkin pois, eli se on tämän jalka, että tämän voi jättää niin kuin tällainen pystyyn tähän sitten pöydälle tai johonkin tasaiselle paikalle, mutta tota, kokeillaan nyt, että jos mä saan sen liimattua, niin sitten saa siinä olla, mutta jos ei se liima pidä, niin sitten mä nappaan myös tämän toisen tästä pois. Et nää ei ole niinku, se ei ole tarpeellinen, mutta nyt sitä ei voi pitää sille kädellä, koska tota, tämä ehjä jalka niin tota, on nyt sitten tässä tavallaan tiellä. Mutta sitten jos mä otan sen pois, niin mä saan hyvin käden tohon noin, niin siitä tulee myös hyvä paikka pitää sitten kiinni. Joo. Keksitään teille nyt joku paikka, missä te näette tätä mun projektia sitten, missäköhän se olisi silleen hyvin. Mä en tiedä, no olkoon nyt noin näkyy, mitä näkyy. Mulla on liimana niin on tämmöstä tota loktite, vai onko se lostite, miten se nyt sanotaan, super glue. Tän pitäis riittää. Mä löysin tätä, oltiinko mä Prismassa, joo, Prismasta löytyy. Täällä on ohjeet, katsotaas. Veden kestävä oikea valinta pystysuuntaisiin käyttökohteisiin ja huokoisille materiaaleille. Mä en nyt sit tiedä, no, kestää raskaitakin taakkoja. No se on hyvä sitten, että tää niinku, sitä ei tarvi varoa, jos se sit menee siihen, kun sitä käyttää. Kiinnittyy muutamassa sekunnissa lähes kaikille materiaaleille, siellä on tähti perässä. Läpinäkyvä, liuotteeton. Joo. Ja sitten täällä olisi ohjeet, mitä tätä kuuluu laittaa. Kuuluuko laittaa kummallekin puolelle vai vaan yhdelle puolelle? Missä se ohje? Olisi käyttöohje. Varmista, että liimattavat pinnat ovat puhtaat, kuivat ja yhteen sopivat. No, okei. Okay. Kierrä korkkia kiinni päin niin, että tuu, okei, okay, joo. Paina pinnat, määritä pikaliimaa toiselle liimattavalle pinnalle. Okei, okay. Paina pinnat heti yhteen, pidä niitä paikallaan muutaman sekunnin ajan, sulje korkki. Joo. Tässä on mulla pieni ongelma tämän kanssa, kun mä en keksi tällä nyt mitään semmoista hyvää paikkaa, missä tää voisi kuivata. Niin se on hyvä, että se ottaa heti sen kiinni, niin sit se voi olla tässä ihan näin vaan. Odotella sitten sitä kuivumista paremmin. Kokeillaan nyt, että miten tää tähän menisi. Parhaan mukaan. Sen tuntee, kun se on oikeassa paikassa. Niin tota, joo. Se olisi niinku noin. Kummatkin päät olisi siinä. Okei. Kokeiltaisko laittaa toi liima ensiksi tähän vai pitäisikö se laittaa tähän? Jos mä laitan sen tähän, niin siinä on ohuempi paikka, mitä se voi hyödyntää, niin käytetään tätä alustaa sitten siinä, mihin se liima sitten laitetaan. Nää aukeaa aina niin kiltisti. Noin. Tuleehan sieltä. Aha. Korkki jää sinne. No joo, on viritelmä korkille taas, että tota, okei. Selvä. Siis kuuluuko se niinku, aha, joo. Okei, että on läpinäkyvä, sitä ei tarvi avata erikseen kyllä. Mutta tota, tässä korkissa oli joku semmonen juttu, että mä saan ton auki tuolta. Mielestäni vaan niin kun laitetaan tähän kiinni, niin se aukeaa kyllä.
Näin. Näin. Nyt sen pitäisi olla auki. Se ei kyllä naksahtanut, en tiedä onko, mutta... mutta tota noin, niin. Tää nyt on vaan tämmönen, että jos onnistuu, niin kiva, mutta ei ole niin pakko. Paljon sitä tarvii laittaa? Koko halkeaman alueelle laitetaan. Ja onneksi voi vähän lisää laittaa. No, istupa tänne. Noin. Okei. Ja nyt sitten tää laitetaan. Se ei haittaa, jos se sieltä turpoo yli. Vaan se nyt on siinä. Mitenköhän on? Onnistuu. Heiluu ainakin vielä turhaksen paljon. Ymmärtäisiköhän se nyt olla siinä paikallaan? Ei ihan vielä. Tää toinen jalka tässä, mikä nyt täällä niinku alla on, niin se on selkeästi tukevampi. Tässä niinku, tässä toisessa jalassa tää ei ole ilmeisesti ihan samalla tavalla, vaikka vois kuvitella, että se on ihan samanlainen, mutta se ero on vähän, siinä on tommoset tuki, tommonen tukiranka tavallaan on tossa toisessa, mä en tiedä onko tässäkin, mut toi toinen ei näytä halkeavan niin herkästi, kun mä en oikein tiedä mitä täällä on sit sattunut, että onko se niinku paketin päälle astuttu tai jotain, että se on sen voimasta mennyt, meinaa ei tää nyt ihan käsillä mene. Ei katkee kyllä, että on sen verran jykevää, mutta vähän vaikuttaa, että mä en tiedä miksi ne olisi erilaiset, mutta vähän vaikuttaa sitten. Pysyispä se jo. No niin, nyt se pysyy. Nyt hän pysyy siinä. Meniköhän se ihan kohilleen? No ei se ihan kohilleen mennyt, mutta se ei ole niin tärkeää, kunhan se nyt niin kuin on siinä, niin se on. Olisi kestävästi. Sitten mä voin vielä tämän jälkeen, niin mä laitan siihen vähän ympärillekin liimaa vielä, että se saa vähän niin kuin ekstra tukea tohon. Kyllä no itse asiassa on samanlaisia noita. Nuo. Laitan vähän tänne. Tännekin. Se ei pääse sitten halkeen niin herkästi uudelleen. Tämä maksoi 6 euroa tämä liima, että sen paree toimi. On nämä aika kalliita myrkkyjä on, mutta noin. Nyt ei sitten tosiaan muuta kuin odotellaan, toivotaan ja pelätään pahinta. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Niinkö se pitää sanoa? Noin. Hän olisi siinä. Kiva, kun tää on Nessun karvoja nyt pitkin tän leijälle. Tuolla on varmaan liimassakin sitä, mutta sille nyt ei voi mitään.
Silloin kun on elukoita, niin silloin löytyy karvojakin kämpästä. Joo, tämä ei ollut ihan niin kuin mä suunnittelin, että mä saisin tähän osaan myöskin sit toisen kameran, koska mulla ei ole nyt siihen sopivaa tarpeeksi pitkää ruuvia. Eli se ruuvi, mikä tässä on, niin se pitää vaan semmoista liitintä kiinni, mikä uppoo tavallaan tuonne sisälle ja se ruuvi menee siihen. Niin mä en saa samalla tavalla kierrettyä sitä, niin kuin mä saan tässä näin. Että siinä ei ole tämmöistä. Niin se ei... Nyt mun pitää löytää jostain semmonen ruuvi, mikä on tuohon kameran liittimeen sopiva, niin mä saan sen sitten toimimaan niin kuin mä haluan, mutta aina näissä on vähän viriteltävää tämmöisissä halvoissa jutuissa. Mulle itse asiassa mä tiedän sen, että mulle ei ole sellaista ruuvia vielä. Semmoista ruuvia ei ole, mihin mä tai mitä mä tarvin tuohon noin, että mun täytyy käydä jossain rautakaupassa pyörimässä ruuviosastolla ja vertailla sitten, niin sit mä saan tän silleen kivasti, että mä... Siis siinä tuli mukana siis semmonen, mihin laittaa, niin kun se on salamapaikka, niin siihen saa vaikka ledivalon sitten. Ja se toimisi niin kun suoraan, mutta mä ajattelin kans käyttää tätä just silleen, että tässä olisi tuplakamera. Toinen kuva on live ja toinen kuva sitten niin kuin sitä tallentaa tavallaan vähän niin kuin parempaa satsia. Niin täytyy vähän viritellä joo, mutta ei se niin vakavaa ole. Jossain vaiheessa kun kerkee rautakaupalle, niin siellä sitten etsii. Nässu. Pitäisikö toi pitää kuitenkin... Mitenpä se haluaa, että tätä säilytetään? No näin se oli siellä paketissa. Siellä on ihan reilusti vielä. Jos pitäisi keksiä jotain liimantavaa vielä, kun nyt on tossa. Kauan tää sanoo, että tää suunnilleen... Joo, se pakkaus pystyasennossa kuivassa ja viileässä paikassa. Mut koska tää niinku on valmis? Ei sovellu lasin, sitten... Mitä? Strypor, eli styroksin. Tai keinokuidun liimaamiseen. Ei sovellu kosketuksiin elintarvikkeiden kanssa. Tällä ei liimailla mitään juomapullojasi. Ei tässä oikein sanota sitä, että milloin se on niinku valmis. Liima on nopea, luja, kestävä ratkaisu kaikkiin kodin liimaustarpeisiin. Luotettavuutensa ansiosta on yksi alansa johtavista tuotemerkeistä. Aha. Eikö tässä nyt sanota sitä, koska se olisi niinku about ready? Ei, sitä ei kyllä nyt mainita. Kyllä se vielä kosteelta näyttää, niin sit kun siinä ei ole enää semmoista kosteutta kiiltoa, niin sit mä uskallan ottaa tän niinku vähän isompaan rasitustestiin. Että ilmeisesti... Se oli siinä. Kyllä se nyt pystyssä pysyy jo. Ja ihan hyvinkin. Tosi hyvä juttu. Okei. Liimausprojekti on valmis. Mitä mulla nyt on tässä? No voisin mä kertoa. Mä olin juhannuksen, niin kävin tuossa Ferrariassa ravintolassa. Ja siellä oli jonkun aikaa, kunnes lähdin sitten Portsarin kainalossa pois sieltä, että sain sellaisen saattojoukon siihen taas, niin sillä tavalla mentiin. Ei se alkoholitaide sopii mulle. Mutta joo, täältä tähän.